Otsakkaalle, mennään tuonne linnaan sateensuojaan. Joo. Siis täällä on todella pelottavaa. Älähän nyt, tää on vaan vanha linna. Täällä on kummituksia, apua. Katsokalle, tuolla on aarre. Oi, meissä tulee maailman rikkaimpia. Jee. Mene näkkiä sinne, ettei kukaan saa niitä varastettua. Apu, se oli Ansa. Vihdoinkin turvassa. Ei me olla turvassa. Tää on noitia sun muita. Älä vie meitä minnekään vaan. Kiltti noita. Ai se oli hyvä noita. Kiitos noita. Kiitos.